Päässä nyt mennään! Kato, ekalle tulee keso. Ei oikein osunut. No tevitään Hannu Hokkaseen. No, tuo Jollekin. näyttääkin splittiä. Tää nännejä. Kato, niinku vielä, noin. Hyvä. Eka kato puskiin nätisti, sitten lähdetään hakemaan palloa. Täältä videokamerasta pitäisi ostaa. Selostan tässä sama, kato. Sitten on tää pilvenpolttaja. En tiedä mikä nimi, mutta näyttää ihan nyt edes polttaa pilveä. Nyt lähti joku ja syötti Tikulle. Tiku kämmää niinku aina. Vittu satana. Noin suoraan Tuomme tää video, et Oi. Pelo! Aina! Jokainen urheilu. Meni kaasut yli. Mitä selvää? Venä ihan vähän. Mä oon hänen. Se menee jo.